Ja päivää katsojat, se on Lukkishevo tässä. Miten menee? Tervetuloa uuteen Minecraft-videoon kesän ekaan. Tässä on mun dogi. Ja jos ette ole vielä, niin käykää ihmiset kattoo edelliset jaksot. Tais tulla... Milloin ne tuli? Mä muistan joskus pari kuukautta ehkä. No, kuitenkin alkuvuodesta löytyy tosta soittolistasta, mihin mä pistän tän. Mut joo, niin tänään voidaan taas ehkä vähän liikkua niin tonne päin, tehdä vene ja löytää paikka, mihin perustaa beissi. Koska ihme kyllä, mulla ei ole vieläkään beissiä. Ei edes alkubeissiä. Miten tehtiin vene? Tosta. Noin. Ja sitten tuleeko toi koira mun mukaan tuohon veneeseen? Mordoki, mä nyt työnnän sut. Onko se nyt meillä mukaan? On. Ja sit jatkuu hieno matkamme tee, mut oottakaa hetki. Mä vaan otan pikkukuvan tähän videoon, noin. Painan koko ajan vähän nappulaa. Mennään johonkin. Hyvään paikkaa. Mennään tonne. Ja editorin avulla NYT. Nyt ollaan pelillä. Ja joo. Sitten eli katsotaan mitä. Meidän vene. Niin kuin noin. Sitten mennään. Doki tulee. Nyt mä kuitenkaan kupaa vielä taivita. Sitten mennään tänne. Itse mä säikähdin. Olisiko tää hyvä beissipaikka? Ehkä. Katsotaan nyt, onko täällä hyvät maisemat. Tänne voitaisiin ehkä rakentaa meidän beissi. Joo. Eiköhän aleta rakentaa. Tarvii tietty beissin, tai niinku pohjakerroksen. Niin tehdään tähän vai? Niin kuin näin. Noin. Noin.
Näin, ja sitten puulattia. Ja sitten käydä hakea tuot vähän lisää tätä tammea. Meidän dogikin tuli mukaan, mä kuulin. Tarvitaan aika paljon tätä. Ainakin 2 puun verran. Noin. Kyllä 10 vaimaa riittää, mutta otetaan ihan vain 1 vielä vähän lisää. Noin. Hiiltä. Tuolla on joku luo. Niin, ja sitten. Näin. Ja sitten noin, näin, näin. Ottakaa hetki. Nyt. Ja tullaan lukki, siellä on kaivotano. Ei ole kaikkein kaunein, että tässä muut pitää olla. Se on ihan hyvä, jos meillä on. Ja joo. Hei, tää oli vähän lyhyempi jakso. Tässä oli tän viikon Minecraft-jakso. Ja joo. Ja lukki se on tässä. Nähdään seuraavassa videossa. Ja moi! Moi!